Mikä vit? Mitä saa? Vit? Ei vit. Mikä vit se on? Ei saa. Miks tällainen vit pimiää? Ota vit se saa. Mikä vit se oli, mikä? Ei saa, se tulee täältä. Vit se tulee. Perse! Pistä nyt vit siihen se. Alright, Resident Evilia taas jälleen kerran. Nythän me ollaan, kuulkaa, rähmitty jo niin paljon, että me saatiin iso lady tapettua. Paljastukin, että se on vain yksi neljästä tämmöisestä haussista, tai haussin lordista. Ja meillä on kolme vielä tapettavan. Ja mikä pahinta, niin paljastu, että meidän vauva on laitettu palasiksi. Ja meillä on sen pää täällä. Ja meillä puuttuu kolme muuta osaa, jotta me saadaan meidän lapsi takaisin. Mennään nukketalloon. Ei, miksi se avain kävi siihen? Noniin. Ei se ole sen pahempi kuin mikään muukaan. Ei se ole sen pahempi kuin Super Mario. Miksi näitä nukkeja on hirtetty? Eihän nukkeja auta hirittää. Eihän ne siihen mitään siitä sano. Ei vittu. Onpas kestävän näköinen silta. Eikä... Eihän mä juoksujalakaan mennä tänne, kuulkaa. Ja... What? Mia! Ethan, come with me. There's something I have to tell you. Mia? What's going on? Mitä vittua? Tähän vielä päälle semmoset kunnon hallusinaatiot, niin... Oi että. Oi että, tästä tulee ihana reissu. Tästä tulee ihanista reissuista ihanin reissu. Ei, täällä on aarrearkku. Rose feels different. Ethan, you have to fix her. Tähän tarvii joku machete. Machete tarvitaan. Mistä saa machete? Vittu, mä löysin tää nukkemestari ja machete. Everyone leaves me. Even Rose. Mitä sä selität? I don't wanna be alone. Tässä mä oon. This can't be real. No, no shit. Vittu, se katuaa sun nenää eestä. Ei se ehkä oo. Ei saatana. Onko tämä se aarrearkku? Vii vittu. Yhdeksänvuotias. Freed from the binds of flesh, she now walks the valley of death. Am I losing it? Most... Certainly you are. Jaa. Mikä siihen tulee? Give up your memories. Ei, pitääkö mun laittaa tuo family photo sinne? Ei. Ei. What's going on? Ihan perus kämppähän tämä. Ihan perus kämppä. Mitä täällä on, kun issit ja kaikki. Ei vittu. Pysyppäs nyt valo päällä, ettei tarvitse sähkömiehelle soittaa kesken hissiajelun. Okei, nukkeja. Ne ei ole hirveän pelottavia, koska nehän ei ensinnäkään liiku, eikä puhu, eikä voi tehdä mulle mitään pahaa. Siis mihin vittu me nyt hissillä tultiin? No niin! Hyi saatana. Kuka tuolla seisoo tuolla? Eikö se olikin puujalat vaan?
No niin. House Beneviento. Cool Benas. Onko ovi auki? Terve. Mikäs lanka kerää täällä? Onko täällä kissa? Onko täällä kissoja täällä talossa? Ai niin siis se on joku tommonen vatsasta ventriloquisti. Mikä vittu se on? Kaama nyt vittu yhden ventriloquisti. Mikä tuo varjo tuossa? Eiku se on tuo toloppa. Perse! Tyyntä ennen myrskyä. No niin. Easy peasy lemon squeezy. Tulin vain hakemaan lapseni Raajan. Mikä ikinä Raaja sinulla minun lapsesta onkaan, niin voisitko antaa, niin minä lähden samalla oveaikaisella sitten pois täältä. Mutta eihän täällä raajoja paljon näy. Olisiko täällä Raajaa? Ei ole. Voi. Miksi sulla on täällä prässätty ovi? Mitä ääniä tältä kuuluu, saatana? Onko täällä joku? Terve! Tapa aseenvarulta kätteen. Kohta pitää ampua jotakin. Perseelle ammuttu karru. Hei, siellä on joku nukke. Heti puukolla, saatana. No niin. Hei. Ai, mä katsoin, että oli jotakin vitu käsiä seinällä, mutta ne olikin vaan tommosia tätä repaleisia juttuja. Aha, täälläkö mennään sitten vielä ilmeisesti alaspäin vai ylöspäin? Alaspäin, no niinpä tietenkin. Mihinpä muuallekaan, kun jonnekin vitu kellariin, saatana. Mennäänkö me niinku nukketehtaaseen niin sanotusti? Fatserin nukketehtaalle. Aha, videoprojektori. Pitääkö mulla laittaa joku vilimi pyörimään? 1, 2, 3, 4. Miksi kolmonen puuttuu? Okei, tänne varmaan pitäisi tulla kattoa jotakin filmiä sitten ensi vuoden torstaina tai jossain vaiheessa sitten niin. Miksi tää vaan jatkuu ja jatkuu tää talo? Siksi kun pitää varmaan juosta täältä vitun lujaa sitten pois. Ei... Saatana. Vittu, täällä on näitä käytäviä niin perkeleesti. Miksi? Miksi täällä on tämmösiä käytäviä näin paljon? Ja miksi täällä on tämmönen ovi nyt? Perse. Joo, pääsisiköhän mä vielä sen toiseen paikkaan? Voi... En mä voi pelata tätä. Mä en vittu voi pelata tätä. Mikä tuo biisi on? Hei, siinähän se on! I've been waiting for so long. I'd make a much better daughter than Rose. Please, won't you stay with me forever? What? Wait, where's my gun? Ei vit... Täh? Tähän on mortyöryassistantti. Mitä sä teet? Remove, miksi?
Aha! Mitä vittua? Vittua, sä oot Mia. Is this a doll of Mia? Siellä on se filmirulla. You need some kind of tool to get it. Okay. Tässä meillä se silmässä näkyy. You need something to cut them, okay? Joo, hyvät reijät. Eiku sormus. Saatko nyt sitä irti silti? Okei, tarvitaanko me? Onko se oikeesti Mia sormus? Häh? Mikäs se siellä? Mitä vittua? Tää on vaan tungettu täyteen. Kello tikittää. Onko mulla johonkin kiire? Ei voi. Silver key. Joo, no niin. Ei täällä varmaan mitään tuota pahaa tapahdu. Tavahut tässä talous. Joo, ei sillä. Häh? Mitä helvettiä? Mikä huutomerkki siinä on? Sink. Mitä siellä on? Pestää se sormus. Sormeta sitä sormusta, saatana. Mitä siellä nyt lukkee? Ai se oli wedding ring. Siis... Mia vai? 29.5.2011. Täällä ei oo muuta. Okei. Pitääkö se laittaa takaisin sormen? Ei kai. Täällä oli vielä tonne käytö. Ja täällä meillä löytyy... ovi, johon me tarvitsemme. Something could fit in the depression. No. Hetkinen, elikkä tässä on nyt puslen tynkää. Yksi silmä, kolme silmää. Mikähän tuo on? Okei, ja sit siellä on... lintuja, korppeja, ja sit me tarvitaan tuohon joku. Ota joku käsiin, niin sillä käellähän sä saat... sieltä suusta kaivettua niitä... Mikä tuolla? Aha, tänne pitää laittaa joku numerokoodi. No niin. Justiinsa vittu. No vittu. Laitetaan se sormus takas sormeen. Eiks mä voi laittaa sitä takas sormeen? En. Hetkinen. Left eye. Eiku niin, toi on varmaan se... Joo, toi on se yksi niistä. Elikkä oikealle lentävä korppi. Oikealle lentävä korppi. Kotka. Elikkä toi. Oliko täällä muita? Ei. Toi on se. Oliko tällä puolella vielä jotain? Täällä on jotain. Käsi. Niin, no niin. No niin, täältä puuttuu joku. Joku lontikka. Aha, kolme silmää kiinni olevaa silmää. No niin. Yes. Se on sitten se toinen niistä lontikoista, elikkä tuo. Joo. Sormuksen päivämäärää on.
Mikä se oli? 052911. Katsotaanpa. Sehän se oli. Sormuksen päivämäärä ove. Nyt me lähdettiin siis takaisin. Okei. Okay. Memento of my time with Ethan, but this music box no longer plays. Mikä vitun music boxi? Box of music! Täällä on vittu vilimikasettia ja vaikka mitä. Kaikki kaapit on ihan tyhjä. Eikä mun pidä juosta jotakin karkkuun jonnekin kaappiin piiloon. Häh? Siinä on music boxi. Why is this here? Aa, niin siihen se menee sitten tää. Something's not right. Okei, okay, okei. Okay. Swap cylinders. Tossa menee noita viivoja. Teihän tosta me enää. Toi on pakko mennä tuohon ensimmäiseen. Aa, no niin. Siinä. Eikö? Entäs sitten näin? Olisiko näin? Katos. Tuleeko sieltä sorkkaraudat vai putkipihdit? Putkipihdithän ne siellä, kyllä. Tweezers, elikkä twinsers. Yes sir, yesistä sir. Älä tuu kulman takkaa kukkaan nyt. Tää on ihan vaan normi, ei täällä pitäisi olla ketään liikkuvaa ihmistä. Nice. Miksi tää oli poikittain? Sehän on paljon parempi noin. Working as intended. Ja nyt suu auki. Ja sinne. Mitä sä et pysty kertoa mulle? Voi vittu. Ootas, missä se nyt oli? Niin täällähän se oli. Niin se onko samaa satana käytävää juoksee monta kertaa, niin kyllä sillä sattuu jotakin muutoksia ehkä tapahtumaan. Rose's best friend in the whole wide world. She relaxed this further. Wedding gift from grandma. Eli näyttää laittaa siis järjestykseen, niinkö? Rosen paras kaveri, Satu, tärkeä asia meille, häälahja. No tää on varmaan Rosen paras kaveri. Mikä sitten oli Satu? Tärkeä asia meille ja sitten wedding gift. Noin. Okei. Okay. Siis mitä vittua? Eihän tuo tommonen ollut alkuunkaan tuo vilimi. Kaivoon.
Oliko toi niinku siis niinku semmonen tuota tommonen niinku mikä se on tämmönen niinku semmonen niinku ennuste, että näin tulee tapa. Voi nyt perse. Sakset. No et varmaan saksilla. Eikö niin jaa, ne olikin paperia. Puhelin. Onko siellä Zoe? Okei. Eiköhän se tässä illan päälle vielä soi tämäkin puhelin. Voi vittu, eipä kauas. Please, Ethan, listen to me. I didn't want to keep it from you. Mia? I didn't want to lose you again. I didn't want to destroy this family. Mia, what are you talking about? I love you both so much. I had to. Mitä se on tehnyt? Mitä sä oot Mia mennyt tekemään? Kerro mulle. Onks toi naistenhuone? Eikö siihen tulee vauva? Vauva depressioni siihen. Ah niin tää tulee nyt sinne. Joo. Okei. Ei vittu Mia. Niin sä meet. Shit. Ja sieltä löytyy se sitten se lontikka tuonne seinään. Brass medallion. Siis ootko tehnyt sille vauvalle jotain vai mitä vittu? Brass monkey, that funky monkey. Mistä sä taskulampu sait? Ei vituta yhtään mennä tänne pimiään luolaan. Kohta tulee joku saatana tuohon nokaan ette. Literal saatana. No tämä on just se kaivo, missä mä äsken näkkin sen vilimi. Voi. Ei kun sinne vaan, ei mitään, ei niinku siis ei mietitä hetkeäkään, kun kaivoo vaan. Kohta tulee joku ämpäri. Ei! Vittu, mikä se oli? Saatana! Elää vittu viitti! Mistä tuo kuuluu tuo ääni? Miten se seuraa mua se ääni? Miksi täällä on punaista? Missä se Mia on? Jotenkin musta tuntuu, että it will not be fine. Tää vittua. Beaker box key. Tää vittua, miksi se on glukoosa? Siis mikä vitu avua se oli? Breaker box. Eikö niin siis se siihen vitu sähköt siihen sähkökitarra. Elää. Sähköt sain. Sähkö. Mitä vittua? Mikä vittu tuo? Mitä saatana? Vittu, pistä se
Ei vittu, missä se on? Mikä vittu se oli? Hyi saatanassa. Miks täällä näin vitu pimiää? Ota vittu se saatana! Missä se on se? Mikä vittu se oli, mikä... Ei saatana, se tulee täältä. Vittu se tulee. Perse! Pistä nyt vittu siihen se. Oh! Vittu. Mönniämies. Mönniämies is real. Pistäkö takaisin se sinne? Mitä vittua? Miksi mä otin sen fuseen? Ei vittu! Ei! Ei se loppunut vielä. Tuleeko se vielä uudestaan? No totta vituussa se tulee uudestaan. Mihin mä tarvitsen sitä fusea etes? Ei vittu, mun pitää josta sitä karkkuu sinne sängyn alle varmasti. Miks mä menen takaisin päin? Että sä tuts tänne? Ei vittu, se tulee täältä läpi. Mitä vittua? Mene vittuun, saatana. Kartta siitä. Ai vittu, kartta poittuu siitä. Oot sä vittu tosissas? Käy nyt toisinpäin. Mulla jalat vittu ulkopuolelle. Ei vittu, pitääkö mun juosta karkuun sitä? Etkä sä kato tänne. Älä vittu kato tänne. Mitä sä teet? Mitä vittu, mikä vittu tuo on? Tarvii sitä vitu fusea. Eikö mun pitää mennä sinne hissiin vaan nytte? Eikö pitää mun saa se tänne ja... En mä muuten pääse sitä karkuun. Tai siis se ohi. Mihin vittu se meni? Vittu, onko se täällä? Mihin mun pitää mennä? Oikealle. Eikö siellä oli se hissi siis? Kö? Ei vittu. Onko se kaatanut tuohon jotakin?
Ei saatana! Miks täällä on nää vitu pimiä? Ei helveti vittu! Perseen perse! Storageruu, mitä siellä oli? Ei mitään. Eikö niin, mun pitää laittaa se tänne? Paina sitä vitu hissi! Mitä vittua? Vielä kerran pitää juosta karku, niinkö? Ei vittu, täällä on seinä mennyt kiinni! Me kuseele, saatana paska! Eihän vauvat osaa ja hissillä. Me quick. Try and find me. Vitu paska sammakko, saatana. Onko nää täällä? Try and find... Ei vittu. Eikö tää tuli tänne? Ylös, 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 ylös. Ylös, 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 ylös. Siinähän se on! Ai saatana paska, tuu tänne mä lyt... Vittu saks! Miten sitä leitsi verta? Eikö se ookaan nukke? missä nää oot? Tuu tänne niin saat saksista! Perse! Tuu tänne perse niin saat saksista päähän! Nyt vittu tulee saksista päähän. Ai tuolla on verta, no niin, seurataan verta. I smell blood. Ethan smells blood. Alas en mene enää, vaikka vaattu maksettas. Mieluummin tapaa itteni, kun menen takas tonne alas. On se siinä? Ei. Meninkö mä ohi siitä? Ei, verta. Verta. Miksi mä löydän sitä? Siellä! Saatana! Saksia pää! Ota siitä, saatana! Ai persi! Mihin se meni? Verta! Jutu. Nyt se on mennyt ylös! Ei vittu, onko? Onko se tullut ylhäältä? Ei saatana. Ei se ylhäällä oo. Sehän vasta oli siellä. Verta! Verta! Siinähän se on! Saatana! Ota saksia! Oi perkele!
Stupid idiot! What are you doing to my cute friends? Vittu, ota saksesta naamaa! Oho! Siinä oli toi! Mia, I'll make things right. What? Hey! Good. I need to get out of this place. Joo, me saadaan toi yhdistettäisiin avaimeen. So that's who was behind all this? Kuka? That makes two. Voi herra vitu jumala. Vittu mikä paikka. Mä muistin väärin. Mä muistin siis, että se oli joku semmonen hämähäkki, jota sä jouksit karkuun. Mä olin nähnyt siis klipiin, mä muistan sen, että ihan helvetin pimiessä pitää juosta jotakin karkuun ja kuuluu koko ajan semmonen lapsen nauru ja itku ja... Mä kiinni seuraava kerran, kun yöllä heräsin, että kun kurre itkee, niin